Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden Lentostoryn pariin. Ja tällä kertaa on luvassa Vappu Edition. Eli otetaan vähän vapaampia ja rennon letkeämpi ote tässä Lentostorissa. Tässä tulee 5 ilmailuaiheista vitsiä. Millä kaikki lentokoneen avioniikka- ja tietotekniikkalaitteet toimii? No tietysti savulla. Kun savu tulee laitteesta ulos, niin se ei enää toimi. Tämä on oikeasti niin jäätävä. Mitä yhteistä on Jeesuksella ja perämiehellä? Molemmat istuu Jumalan oikealla puolella. Mistä tietää, että lentäjä on baarissa? No hän kertoo siitä aivan itse. Moi. Mä oon lentäjä. 2 tyttöjyrsiä jutteli keskenään. Toinen sanoi toiselle, että mullapa on uusi poikaystävä. Ai jaa, no tosi kivaa. Onko sulla kuvaa siitä? On, tässä. Onpa ruma. Joo, niin on, mut se on lentäjä. Joo, lepakko on niin säkäs ja rotattu jyrsijöitä, mutta älkää välittäkö siitä. Ja sokerina pohjalla. Lentäjä lähestyy matkustajakoneella yön pimeydessä Helsinki-Vantaata ja kuulee radiosta, että siellä on tuttu lennonjohtaja. Ja lentäjä sammuttaa transponderin eli tutkavastaanottimen lentokoneesta, jolloin lentokone häviää tutkaruudulta. Ja hän sanoo tutulle lennonjohtajalle pelkästään, että arvaa kuka. Lennonjohtaja hiffaa tämän ja sammuttaa kaikki lentokentän valot täysin pois ja sanoo, arvaa missä. Woo! Ai että, tää oli tämmönen vapaanmuotoinen Vappu Lentostory hässäkkävideo. Toivottavasti tykkäsitte, laittakaa peukkuja jos tykkäsitte. Laittakaa Q&A-kysymyksiä tonne kommentteihin, nimittäin ensi viikolla on Q&A numero 4 tulossa. Kiitos kun katsoitte tämän videon ja iloista vappua. Juhlikaa järkevästi ja jos katsotte tämän videon vasta vapun jälkeen, niin toivottavasti juhlitte järkevästi. Hyvä juttu. Laittakaa myös kommentteihin lentoaiheisia vitsejä. Jatketaan tästä ensi viikolla Q&A 4 parissa. Morjes! Woo!